alkaa myöskin herätä Rautakorpi. Toivottavasti myöskin tuomaristo herää, koska tuosta kuvasta tietysti oli aivan mahdoton mennä sanomaan, mikä tilanne oli. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm hopping with the D-R-E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back